Mä oon Hilu, Saila. Tässä on pieni Rim. Ja aiheena meillä on Black Words Challenge! Ja lyhyesti selitettynä se tarkoittaa sitä, että me ollaan suoritettu erilaisia ratsastusliikkeitä väärinpäin. Ja tässä videolla me käännetään ne oikeinpäin. Ja meidän reaktiot tosiaan näkyy sieltä yläreunasta. Naurakaa. Joing. Toi oli aika hyvä hyppy kyllä. Boing. Vähän haparoiva. Hyvä lähestyminen. Vaivasta mummoa. Hölkkää. Se oli kyllä aika hyvä. Se tyylikäs. Otan vähän varovaisesti. Se on varovaisesti. Pieni on vähän. Se oli aika hyvä. Hyvä. Niillä on vähän ongelmia. No eipä toi. Ei. Yhtään sen paremmin. Ei tätä minkä haluan tehdä toisinpäin. Järkyttävää. Mut sulla kyllä näyttää hyvältä. No, Kato! on se joku vähän sinne päin. Taitaa! Sillä Hilu. Kummallakin jalalla olisi tarkoitus. Rytmitaju. Heil Hitler jaloilla. No. Pieni ei ole ehkä noin korkeasti koulutettu, joten Annetaan sille anteeksi. samalla jalalla. Miet oli täystä nähnytkään. Niin kauhea. Joo, ravilta se Ravilta, mutta ei Ravilta, se joo. niinku lisätyltä millään. Tunnetaan paremmalta nyt niinku tähän suuntaan. Vähän kompuroiva. Vähän. Ei paha. Ai niin, Lauka vaihtaa. Sulla kyllä onnistui hyvin. No niin. Vähän semmoista hätäistä laukkaa, mutta ei tääkään varmaan pahalta näytä. Ei varmaan. Mun jalat näyttää vähän puisilta. Hyvä, sitten se Niin. hyvä, hyvä. Hyvä. Niin, sorja este. Kyllä se meni. Boing. Tyylikäs. Ei! Ratsaita suistuminen. Pieniä Hilu. Oho. Että se on Black Words Challenge. Kiitos kun katsoitte videon. Toivottavasti teillä oli hauskaa tätä katsellessa. Meillä ainakin oli. Bye bye.